No sitten tähän siirsin tämän tähän videoalakkuun. Tervehdys tulee myöhemmin teille. Mutta ihan tähän videoalakkuun semmonen asia, että minä on tuossa pyrin laittamaan käännöksiä näihin videoihin. Eli tai tekstityksen. Ja mä oon sitten sitä vähän tuossa nyt kuutioinut, kun joku kauheita niin kuin käännöstä, että pitää kääntää jotain tekstiä, niin oikeasti ei tarvitse mitään tekstiä kääntää, kun tekstittää nuo videot vaikka suomeksi, niin siellähän löytyy 60 eri kieltä suurin piirtein, niin kaikki maailman kielet löytyy tuolta YouTubesta, siitä asetuksesta vain klikkaa sitä hammarattaan kuvaa ja siellä tulee valitse kieli, niin se kääntää se suomen kieli vaikka mandariini kiinaksi, jos haluat, tai englanniksi, tai ja nehän ei tietysti mene, jos niitä ei ole sillä lailla kirjoitettu oikein tai läheskään oikein, niin sehän saattaa kääntää miten sattuu sen, eli se pitäisi sitten ihan niin kuin sille kielelle, yhdelle kielelle vaikka kääntää ihan oikein, ne on sitten niin kuin oma juttusa se, mutta periaatteessa tuossa pystyy niin kuin tekemään, ja sen takia nämä tekstitykset sitten tässä, mitä juoksee, niin ne ei välttämättä ole, minä edes välttämättä puhu sillä lailla, vai mä kirjoittelen siihen lyhennettyjä lauseita tai aivan niin kuin eri lailla kerron sen asian siinä, että tavallaan katsojalle kuitenkin, jos on ulkomainen katsoja, niin jotenkin niin kuin pääsee sisälle, mitä siinä videossa tapahtuu. Tämmöinen tiedote. Ja sen haluaisin vielä kertoa, että vielä löytyy Reconin R1 traktorikäyttöinen klapikone. Sitten meillä on valmiina Naarvan S23 tehtaalle tehtynä. Alkaisi olla niin kuin valmiina, eli heti toimitukseen sykeharvesteri. Ja noita naarmojakin me pyritään niin kuin ostaa heti varastoon, että olisi sitten mahdollisimman nopeasti se. Välillä tuntuu, että meillä on niin kuin semmoista kaupankäyntiä, että joku soittaa, että nyt heti, nyt niin kuin ostan tämä, jos tämä on, niin kuin, ja sitten kun se saakin meiltä vastauksen 5 minuutin sisään niin kuin illalla kello 20, niin ei kuulu mitään siitä kaverista. Että vastaanko mä liian äkkiä, joskus sitä pitäisi vain jättää oikeasti, että niin vastaa työaikana, mitä vastaa, tai liian äkkiä vastattu ja liian oikein ja liian hyvä vastaus, niin tuleekin sitä, että se on pakko ostaakin nyt, kun kerran oli ostamassa ja kaverilla on heti varastossa se. Että semmoista on ollut muuten yllättävän paljon. Että tuntuu, että on heti nyt ostamassa ja sitten kun se löytyykin, kun sitä ei ole keltään muuta löytynytkään, niin ei nyt tarkoita mitään vaikka naarmaa. Vaikka tuossa Rekonissa on käynyt monta kertaa nyt, että yllätys onkin meillä ja kun tehtaalla ei olekaan valmiina eikä missään muuallakaan. Joo. Se on taas perjantai ja höykö haisi sormet tärpätille. Ei kannata viedä nuilla enää sormia. Se saattaa haistaa ihan mille vaan, mutta toisaalta luojan kiitosta ne haisi tärpätille. Jos on voinut haistaa jollekin muullekin. No heti lähti vierille jengolle tämä juttu. Nyt on semmonen homma, me ollaan tuossa laitettu noita käytettyjä koneita vähän mitä meillä tässä on ollut, niin kunnosteltu ja laiteltu. Niin minä laiton tämän nyt huutokauppaan laitoin tämän palaksin nytten. Siinä on tosiaan meillä joku vaatimus kylläkin hinnasta niin niitä se osaa porukkaa rinnasta. Mutta se on 3 tonnia nyt noussut, mutta sunnuntaihin saakka on voimassa tuo. Katsotaan nyt, jos se nousee asialliseen hintaan, niin se myyään sitten. Ja sitten uutuuksia on tullut paljon verkkokauppaa nyt saatu, mutta tilaillaan sitten sitä mukaan, kun kauppaa käy, niin Metsurin varusteista on tullut. Siprotetionilla paljon arboristeille ja metsuristeille ja kaikkeille. Niin täällä on esimerkiksi, täällä löytyy aika paljon näitä hienoja uusia housumalleja. Vähän tyyrimmän puoleista porukkaa sitten nyt niin kuin laitettu sitä kalliimpaa, pikkusen ammattimaisempaa housua. Kyllähän siellä lukee jossakin se, että missä on 3 väriä, 2 eri väriä, 3 eri väriä on tässä arboristin tässä. Siellä on kaki ja musta ja punainen ja semmoista näin ja tämmöistä nui. No sitten on tulossa noita sahoja on tulossa ja tuommoista. Jotain halkosäkkiä on kans tulossa vähän erilaista. Täällä lukee, että ne ei ole vielä aktiivisina, kun ne ei ole
Ne ei ole vielä nui. Aggregaattien hintaa puotettiin. Sitten on tulossa tukariajoleikkuri ja sitten on tulossa näitä oksasilippureita, on tulossa varasto. Tuokin Zenikki nyt laitetaan huutokauppaan, mutta sitten on yksi juttu, lämmin ja niin tuttu. Niin sähkökäyttöinen mopedi, menopelidi, validi. Niin siinä on täysin uudet akut. 130 € maksuinen akut ja sitten laturi siihen vielä, oliko 450. Ne on sillä tavallaan silleen väliä, mutta täällä on tosi vähän niin kuin muutenkin ajettu, mutta se on ollut kyllä jonkun verran pihalla, niin tässä on tämä lakkapinta tästä, taikka mikäli tuommoinen maali tai suojalakka ollut siinä, niin se on rapistunut. Siinä on niin kuin sanomista, mutta muuten ihan primus ulakas ufo vehe. Niin katsotaanpas miten sillä ajettaa. On maailman paras näyttäjä, miten näillä ajettaa. Tässä on semmonen juttu, että Mikki on vienyt avaimet multa. Se on näköjään ajatellut, että ukko lähtee sekaavassa mielentilassa ajelleen, niin otetaan avaimet pois. Ensinnäkin niin tässä on varashälyttimet ja kaikki tässä pelissä. Varashälyttimet löytyy. Ei tarvitse kukaan muuta kuin laittaa virjat päälle ja lähtee liukkaalle jäälle. Valot päälle. Liikut on molempiin suuntiin. Sitten menee. Mitäpä sanotta? Siinä on varashälytin, niin kuin kuulitte. Vähän ei tuo ajosuoritus välttämättä ollut kaikki se laillisuusoppimääräyksien mukainen, mutta tästä pitäisi saada 400 € tästä vehkeestä, ainakin pyyttää. Mittari on tuommoinen ja aika lujaa se mennä pyyhkeseen. 2.5 se saa vissiin mennä, että ei tarvii rekisteröidä tätä. Tää on ihan soiva peliä. Tällä muuten ei jää matkan varrelle. Tässä on nämä pedaalit, niin voi polkia kotia sitten niin kuin polkupyörällä. Elikkäs kahtokaapa näin, jos menee kausitilalle. No niin, nyt on nollattu se. Eipä muuten löydy vastaavaa vehettä, jolla että jää taipaleelle loppupelissä. Muilla mahtaa jää. Sillä saa polettua ja suksibokseri tulee tai tuo tavarabokseri tulee mukaan. Ja tästä voi nostaa sitä. Mahtuu vaimo mahtuu kans kyytiin. Ilman muutahan tämä menee semmoisen käyttöön. Sillä uskaltaa ajaa kukaan vaan tuolla pelillä. Ja mulla oli oikein muodikkaasti tuo lippakin nyt sitten tähän tilanteeseen sopivasti. 400 € kunnostettuna noilta osin. Se on sitten niin maailman yksinkertaisen peli sen jälkeen, että ei tarvitse tuluppia vaihtaa eikä mitään. Keeliakut on siellä, aalikekut, että niillä nyt pääsee 3 akkua. Ne maksoi meille sen verran huom. Kyllähän ne tietenkin vähän saattaa maksaa vähän enempi noin niin kuin normaalisti. Miten sitten muuta? Meillä on tähän aikaan vuodesta ollut yleensä säkäpäiviä, mutta nyt ei oo. On laitettu vain, niin paljon on kiirettä ja muuta. Laitettu vain
tavaraa nyt vähän muokattu, mitä meillä tässä on. Että metsurivaatepuolta sitä on rajusti. Tehdään tuosta rankoja roskaseulasta, niin siitä teen tarjousta nyt, jos haluattaa semmoista tilata tähän, niin mä voisin pikkusen tulla siinä vastaan hinnasta. Sitä on nyt sen verran hyvin yhteensä myyty, että se voisi ehkä vähän tipauttaa ja fipauttaa. No, Robotan pulttikoneet oli tuolla, tuo uutuusmalli. Siinä on ihan jytäkkäpeli, se isompi malli. Tuossa ikään kuin vähän niin kuin tuossa Kiuru ja Metsola siinä videolla niin oli Rauno-Tanskilasta juttua, niin minä ajattelin, että eikä minun yrittäjätarina varmaan ketään kiinnosta, mutta jos se nyt sitten kiinnostaisi, niin vois kertoa, minkälaista se on ollut sieltä aikaa ja alusta 97 vuonna, kun on lähtenyt yrittäjäksi. Että ei se ole läheskään joka päivä ei ole ollut helppoa ja minä voisin sitä joskus tarkemmin niin kuin kertoa sitten, että kyllähän se ekat 15 vuotta oli, vaikka siinäkin välissä oli hyviäkin jaksoja, mutta niin monenlaista liiketoimintaa, missä on ollut mukana ja tehnyt, ja kaikki on täysin tyhjästä kuitenkin polkastu liikkeelle ja yleensä vielä täysin tyhjänä itsekin, että varatoon ja viittavaille ei nyt sentään kojiton, mutta ei kaukana ole ollut, että jossain liiketoiminnassakin niin on kotiin pistetty pantiksi, kun ei saanut rahaa pankista, niin sillä lailla pantiksi, että myyttiin kotiin, että annettiin firmalle rahat, semmoinen riski otettiin ja oltiin vuokralla. Mutta että kyllä mä voisin vähän kertoa sitä omaa tarinaa niin jossain vaiheessa. Mutta se on ollut aina se motto kuitenkin, että rohkea ja pelekuri erottaa siitä, että rohkea yrittää pelosta huolimatta. Että kyllä se vain niin on, että on oikeasti pitänyt monenlaista yrittää ja monenlaista tehdä. Ja kaikki ne on aivan nollasta lähetty. On niitä muitakin. Paljonhan Suomessa on semmosia, jokainen varmaan lähtenyt, mutta kertokaa sitten itse omalle kanavalle. Tämä on niin kuin minun juttu ja ketä kiinnostaa sitten. Tämä hatunnosto sikäli kaikille siitä. Ja tähän sitä ajetaan paljon tätä yhteiskuntaa, että näitä niin kuin kevyt yrittäjiä tulisi lisää Suomeen, tai niin sanottuja kevyt yrittäjiä, tai tavallaan ei edes kunnolla yrittäjäkään, että ei ole Y-tunnusta, vaan laskutuksella niin kuin tehtäistä melkein alkaa näyttää, että nuorin poikakin, kun koulusta valmistuu, niin kohta ainoa mahdollisuus jotakin semmoista niin tarjota ja vähän osata kaikkea sitten. Vaikka on sähkömies, niin täältä rakennuspuoltakin vähän antata sitten. Mittei siellä tuluppa. Mikke on repinyt tulupaan suolinneen irti tuolta skootterista, niin katsotaan sitä. Luomen juuret näkyy sitä tulupasta. On hyvä peli tuo. Uskokkaa tai elekkää. 2 vaihtoehtoa, mutta katsokkaapa Eteläsuolta, minkälaista tulee. Eteläsuolesta tulee tämmönen. Minä lähden nyt käymään postiin ja matkahuuttuun viemässä teidän tilaukset ja on se 1,5 astetta pakkasta. Ja 3 lamppua palannut Mersusta. En tiedä vaan mistä. Yksi on parkki, mutta toiset on varmaan naapuriautosta palannut, vaan minulle näytettä. puukurman vei aamulla yhdelle naiselle 7 jälkeen. Ja kattoinkin, että se ruppee 10 täällä sattaa hirveänä lunta. Se oli kauhean höyryttä, ne pitää saada nyt, että hänellä on työntekijä siellä kaverina tai joku kaverina. Ei siellä näkynyt ketään koko pihassa. Toivottavasti on tullut sitten jostain ihmeestä. Ei siellä sitten lumet saa lavuihin niskaan.
Tämmöisen se teki kunnon takatalven, mutta niin minun ennuste on nyt tämän jälkeen, että tulee mahtava kevät tästä, kunhan se lähtee ensi viikolla kesään. Ja siitä eteenpäin pelkästään ensi viikolle, niin tulee hieno kevät, tulee hirmu hieno. Viime vuosihan oli aivan älyttömän. Sehän oli, ennen juhannusta peiteltiin puut, ei ollut satanut rihiman kiertämään vettä kulkkaa. Mikä ei sinällään ollut mikään hyvä asia. Se ei ollut, sen puolesta se ei ollut. Mutta tuon puolesta tuo oli, että tulee auto vastaan. Joo, täältä tähän.